Sitten kysymyksen pari, mitä kaikki haluaa tietää. Kuinka paljon kuoksa penkkaa? Morjesta, tervetuloa uuden videon pariin. Ja kaikki aina haluaa tietää, mitä mä teen oikein salilla. Joten pidemmittä puhetta, lähdetään katsoa, mitä mä teen salilla. Lämmittely on tehty. Ja nyt vielä lämmitellään ennen sitä suoritusta. Mä puhun aika useasti tästä. Mut ennen lämmittelyä pitää lämmitellä, ja sit vasta aletaan tekee. Ekan liikkeen meikällä on trap-baarilla hyppy, 40 pinnaa omasta maksimista. Ja mä en tiedä maksimiin, mutta se arvio jonkun verran yli 200 vaikka. Niin mä pistän 90 kiloa tähän ja sit hypisen kanssa. Se on plääni. Tässä nyt 60 ja tässä vielä vähän niin kuin lämmitellään. Vielä 15 sitten. Eka setti tehty. Näitä tulee 3 settiä. Sitten mennään seuraavaan liikkeeseen. Tämän jälkeen vähän suunnitellaan seuraavaa, mitä tehdään. Seuraava voisi olla itse asiassa tuo kelkka. Yhden käden veto. Se on tuntunut ihan hyvin. Se kuuluu tähän ohjelmaan. Tässä mitataan tätä aikaa, palautumista. Se mitä saa 3 minuuttia. Ja nyt tuossa äsken oli 47 ja 30 sekkaa. Niin lähtö on 50 ja 30 sekkaa. Elikkä otetaan oikealta yksi numero pois. Ja sit pidetään 7-3 mielessä. Ja sit lähtee 0-3. Eli 50-0-3. Yes. Tässäkin mä mietin, että maasta vaan jalat läpi. Ja sit yhtäkkiä on Newtonin lait ja vastavoima. Se on siinä. Trap-baari läpästy. Seuraavaksi kelkkaveto. Yhdellä kerellä. Sit saa taas keskittyä johonkin toiseen. Mä en oo laittanut noita tohon, mä otan kohta pois. Mut seuraavaksi on tämmönen yhden käden kelkkaveto. Eli pistetään toi TRX-köysi noitten painojen alle. Noinikkää, sit painot päälle. Sit mennään tänne. Ja tästä lähtee frisbee-heitto. 3 per käsi. Olisiko tääkin ollut 40 pinnaa maksimista? Ja mun maksimi, mitä stattiin, niin se oli 130 kiloa tossa vähän aikaa sitten. Nyt 55. On siinä 55. Joku ei lähtenyt mulle oikein summan tohon. Kiitos sinne. Tässä musta tuntuu, että tärkeä se, että se on niinku venytyksessä täältä. Ja sitten se lähtee tuolta selästä. Tietenkin se on se idea tässä. Jos se reenissä hengästyy, niin se tekee jotenkin väärin. Vaikka ne onkin näitä lyhyitä. Uhu, onko sulla vaan huono kunto? Ei voi tietää. Mä joskus saan semmosia viestejä, että mulla näyttää pikkuhiljaa podarilta. Se ei ole nyt se keissi oikeesti. Mutta sit kas vähän niinku kyseenalaista, että minkä takia tehdään voimaa niin paljon. Joo, se on ihan oman hyvinvoinnin takia. Mutta pääasiassa se on niinku frisbeegolfia tukemaan. Koska jos haluaa pitkän uran, ensinnäkin pitää pysyä kunnossa. Jos haluaa heittää pitkälle ja jos ei halua loukkaantua. Ne vähän niin kaikki liikittyy toisiinsa. Niin silloin pitää reenaa fysiikkaa. Sen näkee kotkat, lisotet. Aivan rikki. Aivan rikki, kun heittää pitkälle, mut kroppa ei kestä. Vielä yksi sarja. Sitten mennään.
se on siinä. Ja sit kysymyksen pari, mitä kaikki aina kysyy. Paljonko kuoksa, Pekka? Ja tässä oppi kaikille. Musta. Musta. Sininen. Niin tähän ei voi laittaa mitään muuta väriä. Tai 10% tehosta häviää. Se on todistettu. Ei missään, mutta... Noin. Sitten toinen sääntö. Tää ei oo mun oma, mutta serkkupojalta mä pöllin tää. Se oli toi Arnold Schwarzenegger. Se sanoi, että ihan sama mitä tähän laitetaan, niin se laitetaan näin. Silleen, että kaikki kuulee ja tietää, että sä oot täällä. Ja sit salilla pitää näyttää tosi tosi vihaiselta, koska muuten sulle tulla urppimaan. Onks toi The Rock sulle sukua kans? Ei, no, miten se nyt sanois? Se on serkun veli, eli serkkupoikahan se sekin on. Dwayne The Rock Johnson. Eli antakaa mun nyt, kun kuoksa kertoo tarina. Off-season alkaa lokamarraskuussa. Silloin tehdään maksimivoimaa, kehitetään niitä perusominaisuuksia, koska maksimivoima on pohja kaikille muulle voimalle. Eli maksimivoima, jos ei sitä ole tarpeeksi, niin räjähtävyysominaisuuskin kehittäminen, se, no mä en tiedä, onko se mahdollista, ei ainakaan lähellekään samalle tasolle, mutta se, että kun se pohja on siellä, niin sen päälle pystyy lähteä rakentamaan niitä muitakin ominaisuuksia. Nyt kun mä penkkaan tällä hetkellä satasella, nyt on tammikuu, itse asiassa just vaihtui helmikuun ensimmäinen, toinen. Eli tässä nyt mennään kauheita vauhtia kohti kautta, 2-3 kuukautta kauden alkuun, niin nyt on nyt viimeisiä hetkiä, kun tehdään näin raskaan painoa. Sitten pikkuhiljaa aletaan tiputtaa nyt painoja ja siitä liikenopeudesta se kasvaa. Ja kiekkohan on tosi kevyt, niin se liikenopeus pitäisi kasvaa sinne kautta kohti, jolloin ne räjähtävyysominaisuukset paranee, jolloin sitten kiekon heittämisestä tulee helpompaa. Eli älkää menkö suoraan treenatko niitä räjähtävyysjuttuja, koska niistä ei ole mitään hyötyä, jos ei teillä ole maksimivoimaa. Ja mä itse aloitin treenaamisen 3x8, eli ihan perusvoimaa, kyykky, ylätalja, alatalja, rinnalleveto, leuvoveto ja sitten keskivartalo. Eli ihan perusliikkeet pääsee tosi tosi pitkälle. Ehkä teki joskus penkkaa tätä. Oliks tossa 100 kiloa? Sitten vähän pidempää breikkiä. Nyt mä oon tehnyt vähän tehoa jaloille. Sitten mä tein penkin käsille. Se on vähän niin kuin melkein maksvoimaa. Teho ja maksvoiman välissä. Sitten mä tein vielä leuat tossa. Mut keskivartalolle pitää saada jotain. Tänään ei oo heittoreenei. Huomenna talvikiessi. Siinä ei käytännössä niinku tuu liikaa rasitusta. Eli pitää ottaa huomioon kanssa, että milloin heittelee. Kokonaiskuormitus, progressio siihen. Elikkä ei vaan mennä saman tien salille 10x viikossa ja heittelee 7x samaa viikkoa. Vaan pikkuhiljaa kasvatetaan sitä ja otetaan huomioon se, että jos tänään tehdään vaikka penkkiä ja leukaa, niin se, että se käsi on, siellä on vaurioita tehty, mikrovaurioita. Niin nyt jos mä menisin tekemään salitreenin jälkeen vaikka heittotreenin, se taas kuormittaa sitä kättä enemmän, mikä vähän niin kuin lisää sitä loukkaantumisriskiä. Eli kannattaa ottaa huomioon se kokonaiskuormitus, kun tekee salitreenaamista ja heittotreenaamista. Ja paikka vapautuu, eli nyt isketään sinne. Joku on piilottanut kuminauhat. Tuolla on yksi, mutta se on liian ohut. Tossa ne normaalisti ois. No laittanut ne tuohon päällikkeen piiloon. Jos mä käyn hakemaan ne tosta. Mä oon tehnyt salitreenaamista vuodesta 2018 talvesta lähtien. Se on niinku 5. vuosi. Nyt on niinku 6. vuosi käynnissä alkuna. Nyt kun tehdään sitä 3x8, niin se ei toimi loputtomasti. Ja pitää vähän uudenlaisia ärsykkeitä saada sinne. Eli esimerkiksi kuminauha, superhyvä kokeneelle treenaajalle. Tämä ottaa vähän sitä eksentristä vaihetta pois tästä treenaamisesta. Eli sitä kun se laskee tänne, niin se ei ota niin paljon. Mutta sitten kun me nostetaan, niin se rupeaa tässä ottaa. Ja tuntuu tuon niin loppumatkasta jonkun verran. Sitten kun on vähän kokemusta tai haluaa uudenlaista ärsykettä, niin kuminauhat superkäytännöllisiä, mutta lämmittelyä siitä ei tarvi vielä.
tässä liikkeessä tosi tärkeää on se, että ne kädet ei vaan tee sitä työtä, vaan se, ne liikkuu sen keskikropan mukana. Ja se, että se lähtee täältä, se nosto. Eli ei silleen, että kädet nostaa, vaan se, että täältä puserretaan se ylös. Sitten siinä vaiheessa, jos siinä on vähän liikaa painoa, niin se alkaa vähän loppumaan se pito täältä. Ja se käsi tulee vähän niin kuin myöhässä. Eli aloittakaa kevyesti kaikki liikkeet aina. Varsinkin tämmöiset. Musta tuntuu nämä keskivaltalon liikkeet. Jotenkin ne on kaikista tyydyttävimpiä, sit kun se reeni on ohi. Jotenkin tuntuu, että on parempi ihminen sen jälkeen. Siinä olisi keskivartalolle vähän juttui. Seuraavaksi leukoihin lisäpainolla. Muskleup tässä haastettiin. Kyllä se vielä menee, vaikka siitäkin pitkään kuin viimeksi tehnyt. Leuvaveto seuraavaksi lisäpainoilla, mutta päin se opeta oikeanoppisen leuvavetotekniikka. Kun otetaan molemmilla käsillä kiinni, niin päästään venytykseen täältä. Eli olkapää nousee ylös. Ja sit kun lähdetään vetämään, niin ensin olkapää alas ja sit vasta käsillä. Elikkä ensin olkapää ja sit tuolta. Ja sit tänne kun mennään, niin päästään ihan rennoksi. Ei pidetä tällaista. Tästä se lähtee. Noin. Tarkoituksena on tehdä 3+2. Eli 3, 30 sekkaa taukoa. Ja sit 2. Musta tuntuu, että ekasarja yleensä aina semmonen... Ensin lämmitellään joo, mut sit se ekasarja tehdään sillä sarjapainolla. Se tuntuu kaikista raskaammalta. Toinen on kaikista kevyin ja sit kolmas taas tuntuu taas vähän raskaammalta. Tuntuu hyvältä. Erittäin hyvältä. Ja siis tässähän on keskiarvo frisbeegolfari. 30 kiloa. Voiko tuo laittaa sitten? Kyllä sen voi laittaa. Anteeksi. No ei, ehkä ne painaa 60-70 kiloa, mutta joka tapauksessa. Siinä alkaa ole tää treeni. Pitäisikö nyt tehdä vielä toinen tossa? Tää treeni vähän alkaa muuttua tossa kevään mittaan. Ehkä mä teen toisen. Sanokaa te. Mitä mä katsoin? 60% katsojista ei ole edes tilannut kanavaa. Onko vähän peliä? Liikkeen nimi on How to Break Your Spine. Treenin aikana lihaksen pituus vähän lyhenee, eli tarkoittaa sitä, että jos ei sitä venytä, niin pitkän ajan saatossa se vähän kangistuu ja sitten liikeradat kangistuu. Aina salitreenin jälkeen mä tykkään vähän venytellä, jotta se lihaspituus palaisi vähän niin kuin siihen samaan, mitä se oli ennen treeniä. Ja joo, pumppi on tosi kiva, mutta se venyttely on mun mielestä paljon tärkeämpi. Kannattaa venytellä, jotta ne liikeradat ei kangistuisi, varsinkaan siellä frisbeegolf-kentille. Kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit. Ehkä tässä ei nyt selvinnyt, kuinka paljon kuoksa penkkaa, mutta ainakin pääsitte vähän sisälle, että mitä mä tein tällä salilla. Ja totta kai mulla on 4 eri reeniä viikkoon, joten nyt pääsitte kuitenkin vähän katsomaan, että mitä siellä on. Mitä siellä on suurin piirtein. Kiitos, että katsoit. Tilaa, tykkää, kommentoi. Ja nähdään seuraavien parissa. Heitetään vanssista päähän.